se, mikä minua itseään ja varmaan monia muitakin kuntalaisia miellyttää, se seikka, että tuo Erkki on myöskin kiinnostunut muustakin kuin taloudesta. Hän arvostaa tämmöisiä henkisiä arvoja. Hän on kotiseutuihminen, henkeen ja vereen. Olen pannut merkille, että aina missä on jotain pientä pippaloa järjestetty, niin kyllä siellä Erkki on paikalla ja se on minusta hyvin tärkeää. Joo, kiitos teille vaan ja ei muuta kuin pidemmittä puhetta, niin kahvin ja glögin maisteluun juontiin ja vähän seurusteluun. Viedään tästäkin eteenpäin yhdessä näitä kunnan asioita eteenpäin. Kiitos. Tää sama samalla linjalla.